tää bussi pysähtyi tällaiselle huoltsikalle vartiksi. Hello. Huomenta. Nyt on mikähän päivä. Olisiko 30. tai 31. Ja oon tosiaan tällä Magnetic Islandilla. Ja kello on nyt 7. Mä oon lähdössä bussilla tonne noitten muiden tyttöjen hostellille. Ja sitten mä menen tekemään pieni haikki, missä voi nähdä koalia. Ja sen jälkeen varmaan chillataan hetki ja sitten täällä on semmosia rock wallabies. Ja ne on ihan sikasöpöjä, niitä saa syöttää, niin varmaan mennään niitä syöttämään. Eli kiva päivä tiedossa ja illalla on myös Halloween-bileet, joihin mulla ei ole mitään päällä laitettavaa, mutta ehkä mä keksin jotain. Niin on joo, äiti hommassa. Me ollaan perhassa. Mun mielestä on tosi hyvä kirja. Eli kun on nostalginen. Wow. Oi kato, todenkoranta. Eka käärme bongattu. Se oli kylläkin aika pieni, mutta silti. Tämä on siis tällainen toisen maailmansodan aikainen lähystystorni. Täällä on kaikkia bunkkereja ja kaikkia. Hieno, mut siis no tästä näkee olotilan. Mulla ei varmaan ikinä ole näin kova hiki. Mun naama on ihan turvannut. Mä oon ihan märkä. Me löydettiin kuva. Head over to Townsville, over towards the Ross River near the hospital there. There's a big, we'll have to pick him up, do my weight training and carry him back up the park. So he lives, here is his girlfriend Karen, and we do also have Stumpy in here somewhere. Now Stumpy's not here off, but we'll get everyone to give him a little cuddle. I've got some paste. So I have to go up and cut his leaf twice a day at the plantation, and if I do not get, so they're kind of lucky. I'm going to be nice and high up in their tree. I'm in the parks in the cities, and I think that's because they like to hang out by the ponds. So this python is more like a puppy dog than anything else. He's well and true. Tää on just tämmönen niinku ihan jostain leffasta, tämmönen rantakaupunki. Oh, love it. Vuokraa tommonen katoton auto tänään. Ois ollut niin siistiä ajella sillä. Nää on nyt näitä niinku, tää on nyt reality check. Nää on näitä hetkiä, kun mä haluaisin vaan oman sänkyyn, kylmään suihkuun ja päikkäreillä. Mut ei, koska me ollaan täällä saarella niin vähän aikaa ja mä haluan nähdä kaiken. Niin täällä tallustellaan. Vaikka mä ostin vielä koko päiväksi semmosen bussilipun, että mä voin liikkua sen kanssa. Ja bussit menee niin huonosti, että ei auta kuin kävellä. Mä löysin yhden rock wallabien. Vaikka tää pitää olla niinku paljon. No, sainpahan syödä tän itse.
Siis tääkin on 2 euroa. Tällaiset ihan sikaisat, niinku tuoreet täällä leivotut cinnamon rolls. Kiitos Suomeen nää hinnat. Hello! Tänään on sunnuntai. Oisko tää... Onko se 3? Vai toinen? Oottakaa. Joo, 2. marraskuuta. Kello on tällä hetkellä 1 ja mä lähdin kävelemään tällaiseen satamaan. Mulla on vaan tää pikkureppu ja tää mukana, koska mä oon menossa tällaiselle 2 yön purjehdusreissulle. Eli me mennään tonne aivan ihanille koralliriutoille 8 yöksi semmosen purjeveneen kanssa. Ja tää on ehkä yksi asia, mitä mä otan eniten täältä koko treppureissaukselta, joten mä hain... Täällä on siis joka paikassa tämmösiä, mikä tää on, slushia vähän niinku. Tää on nyt semmonen kokis, mutta pakko pysyä hydrated. Tässä on mun sänky seuraavat 2 yötä, jolla mä nukun tuolla ylhäällä. Tää on tämmönen... No siis, purjevene. Mennään vähän pulahtaa. Täällä ei vissiin snorkkailekaan tässä paikassa. Mä luulen, että olisi snorkkata. Hei! Roast dinner. Oh, you vlog. Hello vlog. Hey. Hey. Ei näy kaloja. Jalat näyttää siltä, että me ollaan oltu täällä joku kuukausi. Tää ei siis tule edes kuumaksi, kun tää on niin valkoista. Tää on hyvä, kun ne tulee tänne sille pikkuveneellä aina hakee meidät täältä. Tää on nyt se kuuluisa Whitehaven Beach. Tää todellisuus on tää, että täällä on näitä turisteja, jos meidän kuvissa ei näy ketään. Ja mukaan myös yksin täällä. Se on niinku aamupala. Leivät. Hän on Karja. Nam nam. To my vlog again. Taste that's my favorite. We've done it 10 times. Like different flavors. That's like the normal one with chocolate. But there's also with caramel and. Not all, huh? What are you gonna get? 1 to 10? 1 to 10? I think it's a 7. I think a 6. Okay.
ekat snorklaukset vielä ja sitten me suunnataan takas tonne rannalle. Kello oli vasta 7:30. Ja mä nukuin täällä ulkona niin vähän tööt-olo. Seilaukselta, siis purjehdukselta selvitty. Olo on sen mukainen. Tuntuu, että ollaan oltu kyllä vähän kauemmin kuin 2 yötä, mutta... Ja naamakin on sen näköinen. Of 5 points. Now the answers must be in order. And I know that sounds really stupid, but if you put the answer to the... Me ollaan menossa hyppää laskuvarjohyppy. Crazy, oikeesti. Tää ei ollut mun suunnitelmissa, siis oikeesti mä olin, ennen kuin mä lähdin, mä olin sen, mä en todellakaan tee sitä. Ja tässä ollaan. Ryhmäpaine. Joo, mä en oo vielä rehellisesti. Ryhmäpaine. Me hypätään varmaan niinku, me ollaan 2 tunnin päästä varmaan siellä taivaalla, mutta mä en oo ihan vielä tajunnut sitä. Ehkä se on ihan hyvä. Mut kyydin pitäisi tulla kohtaan. Joo. Pelottavan paljon näitä kohti. Nyt se on menoa. Oikeesti mun ei pitänyt tehdä tätä. Tää on ihan crazy. Mä en oo ikinä tehnyt mitään tällaista. Mut kohta, jollei musta kuulu enää, niin äiti ja iskä, niin mun perhe, mä rakastan teitä. Ystävät, rakastan teitä. Yeah! I did it! Congratulations! Thank you, that was crazy! Congratulations! Uskokaa tai älkää, mä tein sen! Oh, mitä hittoa! Olikin siistiä, mutta nyt rehellisesti on vähän huono olo. Mutta se menee varmaan ohi kohta. Ihan super outo olo.